This is Respawn.fi, your favorite video game show. Rakkaat sotilaalliset Respawnin katsojat, tervetuloa mukaan Ghost Recon Breakpoint-pelin ensi katseluun. Tämä on jatko-osa Ghost Recon Wildlands-pelille ja täysin uutena juttuna pelissä on tällainen hubi, jossa me olemme nyt tällä hetkellä. Tämä toimii päämajana tässä koko pelissä, tällaista ei ollut Wildlandsissa. Ja niin kuin näette, niin täällä on kymmeniä muita verkkopelaajia samaan aikaan linjoilla. Me ollaan siis PC:llä, pelataan nyt tätä. Tämän hubin tarkoituksena on siis kerääntyä yhteen, tämä toimii päämajana täällä kaikille pelaajille. Ja sitten tässä voi kerääntyä yhteen ja valita kenet tahansa random pelaajan ja lyöttäytyä painamalla E-näppäintä hänen peliinsä kooppitilaan. Eli jos omia kavereita ei löydy, niin sitten voi koopata menemään randomeiden kanssa. Ja tämän hubin kautta se onnistunut peli syöttää jotain satanan tutoriaalia tähän koko ajan ruutuun. Mutta koska emme viihdy täällä hubissa, täältä saa myös tehtäviä ja pystyy päivittämään aseita ja sen sellaisia. Toimii päämajana, niin menemme helvettiin hubista ja tämän pelivideon aikana me tehdään sitten muutama tehtävä näyttääksemme teille miltä Ghost Recon Wildlands näyttää PC:llä ultragrafiikoilla. Ja mukana tietenkin sessittelyssä on Jusku, terve! Terska! Onko sulla tehtävä valittu, mihin mennään? Joo, mä oon tässä kurassa piilossa. Kato! Tää on myös yksi pelin uusista ominaisuuksista, eli tässä voi maastoutua. Eli kun heittää maahan makaamaan, niin sit voi painaa, oliko se space-näppäintä, niin se heittää tällaiseen kurakylvyn itselleen, kuten Predator-elokuvassa konsanaan. Ja sen jälkeen niin viholliset näkee huomattavasti huonommin. Kunnon vanha kuris. Joo. Onko sä laittanut meille jonkun tehtävän? Otapas hetki, se on tässä ihan vieressä. Talk to Schultz. Ja nyt ollaan siis Ghost Recon Wildlands sijoittu nykyaikaan, eli tähän hetkeen ajassamme. Ja modernein asein ja systeemein. Mutta Breakpoint vie tämän Ghost Reconin takaisin sinne alkuperäisiin Ghost Recon maailmoihin. Eli ollaan lähitulevaisuudessa lähitulevaisuuden aseilla ja teknologioilla. Eli täällä on aika paljon tätä drooniteknologiaa, niin kuin olettaa saattaa lähitulevaisuudessa tapahtuvan. Ja sitten muuten on kyllä aika tämmöistä perinteisempääkin tuliasetta. Oho, siinä köli raapii pohjaa. Joo, köli otti vähän kiinni. Sitten tässä on yksi, mikä on muuttunut radikaalisti aikaisemmasta, niin tää on ottanut vaikutteita tosi paljon The Division 2-pelistä. Eli nyt aseet on sellaisia, että niitä saa tosi paljon ja sitten niitä voi dismanteloida ihan niin kuin Assassin's Creed Odysseyssäkin, eli voi pistää paskas, kun saa parempia. Kun sitten taas tuossa alkuperäisessä tai Wildlandsissa etelisessä, niin siinä oli tietyt aseet koko pelissä ja sitten niitä pystyy päivittämään. Tässä pystyy päivittämään löytämien aseita, mutta sitten niitä löytää koko aika uusia lisää ja uusilla tehoilla. Ne toimii tehokkaampiin vihollisiin ja niin edelleen. Eli sama mekaniikka, mutta sitten onneksi tässä on semmoinen mekaniikka, että headshotteja ei tarvitse ampua sarjana 500, vaan tässä kuolee yhdestä headshotista, mikä on loistavaa. At last, joo. Mut se oli edellisessä, se oli Wildlands. Laskeletaan oli se tänne. Wildlands. Oli, siinä oli ihan. Division oli enemmän tänne RGB. Laskeudu vaan perkkilee. Mä laskeudun tähän niittyyn. Noni, mennään katsomaan sitten. Varo, ettei osu pää tuohon takaroottoriin. Se on silkoa. Inottavasti joo. Graafisesti tää on paljon paremman näköinen. Yksityiskohdiltaan kuin sitten taas toi Wildlands, mutta aika paljon tässä vaiheessa, niin vähän on bukeja siellä täällä, mikä on omituista. Meillä on tästä näyttää kuvaakin eiliseltä pelisessiolta, kun meitsi ajaa ja Jusku roikkuu ja sitten on helikopterikuvaa, jossa minä ajan eli roikun perässä. Katsotaan, mä käynnistän tästä pienen sivutehtävän, niin... Are you chief?
Are you Chief? Name's Nomad. A couple of your friends said you were looking to investigate all of the drone activity around the mountain. Tuu hakee mut tästä. Mä kävin mettällä tässä. Itse asiassa on täällä se on se villisika. Tuu hakee toi villisika mun. Noniin, mä tuun hakee. Joo, eli meidän sivutehtävä tässä on nyt droonit. Droonihelikopterit härnäävät paikallista spedeä. Ja meidän pitää käydä katsomassa, että mitä tää oikein on tekeillään. Mä nappaan just kun kyytiin tosta. Tuli tästä helikopterista itse asiassa mieleen yksi tämmönen projekti, kun mä oon tosta tekemässä ihan niinku muihin juttuihin liittyen, niin tuota pitäis tämmönen helikopterista tehdä yksi tämmönen video. Ja mä kysyin, että saako laittaa GoProon kiinni tohon kopterin pyrstöön. Niin ne sanoi siellä, että ei saa laittaa, koska kopterin tää ilmanpaine on niin kova, että kerran kopterin sisältä lensi Mac-laitti tonne lapaa. Oi, Mac-laitti, sinne jäätävä kokoinen rauta, joo, joo. Taskulamppu. Ja yksi lapa maksaa 300,000 €. No niin. Äkkiä karkuu tuolla saatana. Ai, joo. ai. Halpa on. Ai, päästiin karkuun. Joo, yksi lapa. Ajaksa nyt meidän missioni tonne 500 metriä. Yksi lapa, 300,000 €, ei saatana. Ai vittu, tuolla on vitusti drone, pitääks meidän tuhoa noin kaikki? Meidän pitää tuhoa ne kaikki. Ja kannattaa mennä kyykkyyn ja nyt maastoudutaan siihen uuteen mutamaastomuotoon, niin noi joo, ei näe siis ihan, helposti. Ihan tota, munat turpeeseen, munat, niin kuin sanotaan. Joo, eli tästä vedetään tota kyykkyyn ja sitten tässä on tällainen joku brown camo. Ja nyt me vedetään itsemme ihan tämmöseen muhjuun. Tota, olta hetki. Pistetään toista vähän. Onko hetkinen, miten se menee se synksotti? Joo, niin, synksotti. Pitää... Onko se kuu? Ei vissi ollutkaan, mutta... Ei, muuta kuin... Drone, tota, onks meillä joku niinku... Miksei mulla näy toi tehtävä taas? Vittu, pois en sieltä saatana valita. Mut ammutaan ne drone. Ammutaan ne drone. Odota, mä en oo missään tapauksessa valmis. Nyt mä oon valmis. Nyt. Vittu sen. Oho, ne alkaa pörrää tolleen, kun ne alkaa etsiä meitä. Joo. Mutta tota, ei se mitään, ammutaan ne kaikki siitä vaan sitten. Mä... Kuhan nyt löytäis... Mä taidan vaihtaa aseen tosta. Tällä osuus, se olisi kyllä maa. Okei, yksi alhaalla. Toinen alhaalla. Yksi noista näkyy mun. Oi. Yeah boy! Noni, sit mennään kattoo tota... Ai saatana. Lootin tynkää. Niin, olisiko siellä jotain loottia? Mitä saatana? Pattereita? Tässä on aika paljon uudistuksia liittyen tohon... Tai siis Wildlandsiin verrattuna... Silläkin tavalla, että tässä on tosi paljon kerättävää kamaa. Mennään tuonne luolaan, meidän pitää tässä luolasta... Pitää olla jotain tyyppejä. Tehtävä. Joo, meidän pitää raidata tää luola ja etsiä täältä. Mun pitäis olla toi Night Vision, mutta mä en saa sitä niinku mistään päälle. Se on päälle. V-näppäimestä tulee. Night Vision... Ei tule. No sit sä et oo ostanut sitä perkkinä vielä, koska mulla on Night Vision ja sit mulla on onks myös se tää... perkki, saatana? Joo, tässä on perkkinä kaikki nää. Mulla on Pack Mule. Okei, no ihmekkää, saatana, perkele. Eli taka-aasi. Taka-aasi. Tai siis pack, eli toi reppu selkä, selkäreppu, paketti, reppu selkä, paperi. Paperiselkä. Pack mule, ei pack. Apex. Okei, okay, katsotaan. Tääks me niin, että jos sä tuut tänne, missä mä oon, niin mene sä oikealle, niin mä menen vasemmalle. Vai toisinpäin? Täällä on eri tota tyypit. Joo. Kumma sä haluut? Oikee vai vasemmalle? Mä voin mennä tänne vasemmalle. No niin, messä sinne, niin mä menen oikeelle. Vedetään kylmäksi kaikki tota tyypit. Mulla on äänärit käytössä niinku pitää ollakin. Mullakin, joo. Oho, tää joku tyyppi näki mut. Jotkin näki. Mä en kyllä nähnyt mitään missään vittu. Mä käytän tätä lämpökameraa, ei sit oo mitään hyötyä. Nää on pikkusen kuule vähän. Kovempia sitten.
Mun pitää parantaa. Niin tässä on tää satana parannussysteemin kanssa, että tässä on niinku loputtomat panskut, eli bandaget. Sillähän voi sitten, mutta sit se lähtee... Oho, sieltä tulee! Tyyppi tulee. Ai joo. Loputtomat bandaget. Joo, sit tässä on semmonen systeemi, että nyt kun tota... Jumalauta, nyt pois äkki. Semmonen systeemi myös, että kun tota... Tulee joku raaja osuma, esimerkiksi joku ampuu jalkaan, ja sitten jos sä parana itseäsi sitä klenkkaa siitä raajasta, mikä on vaurioitunut. Joo. Kunnes itse manuaalisesti parsitaan tää hahmo takas. Vois katsoa tota valikkohässäkkä, mä voisin teille rakkaat kansalaiset näyttää tosta. Eli tota, uusi juttu on matchmaking tuota tämä... Tila, eli tässä on elinpelin samalla tavalla kuin Wildlandsissakin. Sitten on tota, kartta. Sitten löytyy tämmöiset objektiivit, eli täällä on erityyppisiä tehtäviä, joita tulee saataville. Investigationeiden avulla hankitaan clueita, eli tämmöisiä vihjeitä. Samaan tapaan kuin Assassin's Creed Odysseyssä ja Wildlandsissa, ja sitten nämä vihjeet, mitä me saadaan, niin ne tulee tämmöisinä bulletteina tänne vasempaan reunaan Assassin's Creed Odysseyn tapaa. Eli tässä on nyt Ubisoft on käynyt aika monen oman pelinsä laadilla ja yrittänyt ottaa, en tiedä, onko otettu jopa vähän liian iso harppaus. Tämä on niin epäselvä alkuun tämä koko valikko- ja pelijärjestelmä, että tässä menee, pitää sinne puoli tuntia käyttää pelkästään valikkojen tutkimiseen. Ennen kuin hoksaamista on kyse. Joo, niitä on kyllä sit loputon määrä. Aivan helvetisti. Mä voin kuvitella, miten vaikeaa on konsolilla päästä kiinni näihin valikoihin, mutta tota, tää on PC-lläkin jo hankalaa, vaikka nyt pystyy selaamaan kohtalaisen kivasti. Sitten jokaista asetta pystyy muokkaamaan. Niitä voi katsoa täältä Gunsmithissä. Jokaista pyssyä pystyy, siihen pystyy laittamaan noita tota, kamovärit ja pystyy laittamaan omat kiikarinsa, mitä sitten ikinä haluukaan ottaa käyttöön, mutta aseita, ne pitää valita ensin tonne loadoutti, joka on sitten taas omassa valikossaan, eli ennen kuin voi muokata aseita, niin ne pitää valita tänne loadouttiin. Tähän loadoutit pystyy myös dismantlaamaan, eli tuhoamaan omistamien aseita, että jos on huonolevelisiä paskoja tussareita. Sitten on skillivalikko, joka on myös aivan valtava. Tässä on Assassin's Creed Odysseyn tyyliin ensin tämmöset niinku perus Field Medic, Assault, Panther ja Sharpshooter päävalikot, joiden alta lähdetään pikkuhiljaa rakentamaan. Oi jumalauta, sori. Erilaisia hahmoja tai erilaisia kykyjä, ja sitten tota, tääkin saatana paletti, niin tää on aivan valtava. Tää on ihan kohtuuttoman suuri. Ja tekemistä on selvästi. Sitten täällä on myös hahmojen karvotusta pystyy kustomoimaan sen jälkeen, kun hahmo on luotu. Pystyy laittaa vähän arpiin, jos semmoisesta tykkää face-kasvonaamioita. Sitten pystyy tatskaa, eli leimaa vetelee. Sitten on erilaisia vitun näitä asusteita. Täällä on miljoona erilaista luotiliiviä, lippistä, hanskaa, housua ja kenkää. Nämä kaikki avautuu pikkuhiljaa tässä pelin edetessä, ja näitä pystyy sitten vaihtelemaan oman mielen mukaan. Myös Ubisoft Clubista saa lisää sitten näitä. Joo, sitten on headsetti. Kaikki aseetkin pystyy tuosta ostaa suoraan, se on massi sitten. Niin, mikromaksut on mukana, totta kyllä, kai. Kyllä, ja vahvasti on. Kaikki voi ostaa melkein. Tai ainakin heti tässä alussa kaikki aseet, paremmat aseet tuosta noin vähän rahalla sitten. Niin. Jos tämä kumma siis loppuu. Joo. Täällä on aurinkolaseja ja ties mitä ryönää. Sitten on erikoishahmo luukkeja. Mut nää on sen verran skifejä mun maku, etten mä nauti. Sitten on, täällä on myös edellisestä Wildlandsista on hahmoja mukana. Niin näitä pystyy sitten kans ottaa tänne mukaansa. Valikot jatkuu. Täällä on Ghost-valikko. En mä tiedä mikä tää on. Tää on varmaan tämmönen, että mitä minkälaisen ilmeen haluaa itsestään antaa. Joo, tää on tämmönen muokkausvalikko. Mä en ole tätä tutkinutkaan. Tänne saa erilaisia emoteja. Esimerkiksi keskarin näyttöä ja
muita. Sitten kun ne aukeaa, mulla nyt ei nyt ole auki, koska en ole mikään sinne identiteetin kikkaa. Ja sitten totta kai löytyy nämä mikromaksuvalikot täältä. Pystyy ostelemaan kamaa. No, tää on ihan täysin nyt granaatti. Laite. Ei silti ei lähde. Noni. Joo, siis nyt mä olin tässä nenän edessä ja sit vaan niinku se ampui ja yhtäkkiä se tippui, tuli tosta jostain seinän läpi tai jostain niinku purkautui tohon mun eteen. No, sellaista sattuu. Sellaista sattuu. Meillä on chipsetti hallussa. Joo, eli tässä on tota vapaa tämmönen pelialue ihan niinku Wildlandsissakin. Iso saaristo, arkkipelago. Turun saaristo on käytettävissä. Kyllä, Runosmäki. Siellä, ei Runosmäki. Siellä on tuota Parainen. Kyllä, Pernosta. Suoraan Pernosta. Hakkeroidaan. Parainen, Kemiö. Kaikki nämä on tuota kartalla. Ja Velkua. Velkua. Joo, kuuluu saaristoa. Joo. Noin. Onks mä muuten loukkaantunut jotenkin niin, että ei, sun hahmo näyttää täytteen vaan spedeltä. Hell, niin, mulla on spedebarta. Joo, tässä on spedebarra. Se on ihana juttu. Pistäis tosta kuule ton Night Visionin nyt unlockkaan, niin. Okei, okay, eli toi Thermal tila. Vision, yes. Senkin mä otan. Toi tila tuli nyt nähtyä, mut mihin sitten? Aa, niin sä ostat niitä perkkejä. Joo. Tää on nyt hakkeroitu vissiin täällä. Tää on tosi kiva. Onkohan tää nyt hakkeroitu tää luola? Mitähän täällä on sit vielä? Ainakaan termaalivisio ei näytä mitään. Hää, tii pistol. Pistoliperkin. Pistolilla vois alkaa pelaa tätä peliä. Onks mulla? Joo, mä otan nostaa. Nyt on lämpökamera. Oh, sulla on tosi lämmin sun naamassa ja sun käsissä. Muuten sä oot aika kylmä jätkä. Sydämessä ei näy mit. Saatana, kyllä, niin on kylmääkin yhtä kylmä. Mennäänkö täältä pois? No niin, nyt mulla on aktivoitu tässä tuota päätehtävä ja mennään sinne autolla. Meillä on 4 kilsan matka. Tää on tämmönen Hummeri. Amerikkalainen laatuauto. Jusku hyppää kyytiin. Niin, näkisit, no, kyllä sä näette sitten tosta videolla, mitä tää tekee mun äijä. Mä koitan siihen mennä siihen, mutta ei se nyt mene. Mitä helvettiä, mene nyt se. Se jää niinku runkkaan. No niin, nyt se lähti. Kato, siellä on. Runkku. Ammu vähän jotain. Hyvin toimii. Okei, sit vaan tota, kun tietäis, mistä pääsee sinne, minne me ollaan menossa, niin ois ihan jees. Siitä saa. Siitä suoraan. Tässä pystyy nyt laittamaan myös tuota valot päälle tähän autoon. Mikä on ihan tosi maagista. Oh. Ja autojen ohjattavuus on ihan yhtä paska kuin Wildlandsissakin niille, joita kiinnostaa. Eli siis autot tuntuu tosi pahvisilta. Aivan liian kevyiltä. Mut ei tämä mikään autosimulaattori olekaan, et ei sitä niin kukaan lupaillutkaan. Kaasupohjaa! Me ollaan menossa väärään suuntaan, niin mä nyt uskallaan ajaa tuota kaasupohjassa. Oho, nyt mentään. Ai! Onks tää sopiva? Tää on sopiva. Hyvä. Onks tää hyvä vauhti? Juu, tää on hyvä. Tästä mennään tuota mutatietä pitkin. Mä luulen, että me ollaan menossa tonne tuota tosta oikeelle. Joo, iso tänne. Tietä. Tätä seuraa. Meillä on takavalot nyt paskana. Se ole mikään. Ei kukaan tarvitse tietää, mihin me mennään. Ei niin. Se on totta. Aha. Ja törmäysfysiikat ajoneuvossa, niin aivan jäätävä. Nolla kautta tuhat. 0/1000, just näin. Nyt meidän saa mun valotkin, mutta ei mitään tietoa, että päästäänköhän me tosta, jos me mennään tota, kokeillaan, mennään rinnettä pitkin. Joo, törmäysfysiikat 0/1000. Aivan jäätävää paskaa, mutta tota, ei kaikessa voi onnistua. Pistä Night Visioni päälle, mutta sitten jos mä... Oi! Ei tästä paljon Night Visionit auta. Joo, mutta ei tämä mikään autopeli ole, niin ei silloin varmaan
Ketään ei varmaan harmita se. Tuolla on jotain prätkätyyppejä, teurastan ne. Hyvä. Teurastettu. Hyvä. Siellä on lootit jos haluaa, mutta ei me haluta. Se tulee vastaan joku vihollisauto. Ammu se. Ammu se. Hyvä. Hyvän näköinen räjähdys. Niin on kyllä. No joo, ihan mukavia. Kiva tommonen musahtava ääni. Muuten tässä on äänet ihan perseesti. Kaikki äänet. Aseiden äänet, auton äänet, moottoripyörien äänet. Ihan perseesti. Moottoripyörä kuuluu, että kun se sladittaa koko ajan. Se on vitu hirve. Joo. Ja sitten mä luulen, että Ubisoft on ehkä haukannut tästä vähän liian iso palasen. Tässä on liian paljon kaikkea. Ja ne ei ole tehty loppuun asti. Ei siinä olisi mitään ongelmaa, jos ne olisi tehty huolellisesti niin kuin GTA. Että joka osa-alue, mikä siinä on mietitty ja on rakennettu ja testattu ja tehty valmiiksi. Mutta kun tässä ei ole tehty valmiiksi näitä asioita, niin se on se huono juttu. Mutta siis kyllä tämä nyt ihan yleisesti toimintapelinä, avoimen maailman toimintapelinä. Ihan kiva. Ihan kiva. Ja mikä parasta, niin kooppi on aina ihanaa. Oh. Niin kuin sä oot itsekin sanonut. Sitten pitää aina ottaa pojot. Drooni jahtaa, hävittäjä jahtaa. Joskulla on minigun, jolla me yritetään. Aika nätisti meni alas. Kamaa. Ja tää on kans vihollisen ylläpitämä alue, niin ei muuta kuin aina kun näet rosvoja, niin... Oho, mä hyppäsin pois. Katotaas. Kokeile painaa X, että saaks sä dronen ilmaa. Juu, on mulla drone tässä. Joo, niin nähdään Siis mä kokeilen kans. Scoutataan tää alue. Mut drone ei saa ilman perkkejä niin lämpökameraa eikä. Joo, ei saanut laittaa tässä. Ei saanutkaan. Tuolla on helikopteri menossa joku tyyppi. Selvästi. Helikopteri on tuolla ylätasanteella. Mut se mikä Wildlandsissa oli, niin siinä oli tosi lyhyt aika sen dronen lentää ilmaa ilman niitä batteriperkkejä. Niin tässä on sit taas akku kestää tosi paljon kauemmin. Joo, sniperi näki. Joo. Mä ammuin sen paskaks, saatana. Tuu tähän autoon, niin mennään. Vedetään kaikki kylmäksi. Sit meidän on hyvä päättää tää video tähän. Noni, sit mennään. Sieltä. Tapa kaikki. Joo, tää heiluu vaan niin helvetisti, jos se auto heiluu ihan pikkas. Se, noin. Tää on niinku panssarivaunu. Jätkä vaan deletoi asioita. Ajetaan tonne yläkertaan, missä oli se helikopterin laskeutumisalusta ja... Tapetaan kaikki. Civilian kill. Oh. Oho. Shit. I'm sorry. Tossa on oikealla puolella pari tyyppiä. Sinne ne vaan lähtee. Sit vaan ylös. Olisiko tuolla joku, onks täällä, ei täällä ole mitään helikopterikkiä jahtais meitä. Ai sä vedät ihan niinku tauotta. Loppumattomat sarjat. Killing civilians can lead to a game over, eli tässä on ihan se sama pasifistinen meininki, tai siis ei pasifistinen meininki, mutta siis ei saa reilu meininki. Niin, ei saa tappaa. Sivullisia ampua. Selvä, mutta oliks tää tässä? Tämmönen on ensi katsaus Ghost Recon Breakpointiin. Ihan kelpo. Kooppi, räiskintä, avoimen maailman monipeli, hässäköinti. Pienet pukit on tietysti, mut eiköhän ne paikkaannu siinä
pikkuhiljaa, kun peli tuota vanhenee. Noniin, mutta oli tämmönen. Kiitos seurasta. Nähdään ensi kerralla. Moikka. Moi moi.